Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Rauli Taaranko. Moikka moi sitten vaan. Tuut. Joo, etsin sen. Esko Rahkonen ja hänelle, jota rakastan. Tämä löytyy kyllä. Otetaan täältä ja tulee noin 10 minuutin kuluttua. Kiitoksia, kiitos. Hei hei. 2 lensi yli käenpesän, kiitoksia tästä laulusta Freeman. Mukavaa perjantai-iltaa kaikille kuuntelijoille täällä studiossa minä Rauli. Otan iskelmätoiveita vastaan puhelinnumerosta. Kaatopaikalle on rakennettu. Sote-asematapahtumat ovat kierrätys- ja neuvontatilaisuuksia. Roope Salminen ja koirat seuraavaksi. Joku päivä töitä teen. Tekstiviestillä toivotaan Päivi Kauttoniemen Tuuli alla siipien, terveisin Sami. Tätä laulua ei valitettavasti ole soittolistallamme, mutta kuunnellaan kuitenkin Päivi Kauttoniemeä. Tämän laulun nimi on Olet mun maa, mun taivas ja tuuli. Niin niitä Dahlström. Reviisori Dahlström-vitsejä. Joo, etsin Risto, Autio, Pumpuli, Pylvet, jaha. Kirjoita terveisiä 100 suukkoa sulle. Joo, eli se on noin 21 ja 15. Joo, hetkinen, laitan sen, katson tuosta, että se on joo, noin 15 yli 9 tulee. Hyvä, kiitoksia. Hei hei. Radiossa kuultu, miten Iltaa. toimialueen kunnissa touko-kesäkuun aikana. Ja tästäkin tempauksesta löydät lisää tietoa radiosta tällä kertaa. Mukavaa viikonloppua kaikille. Joo, Iltatuulen viesti otetaan aikamiehiltä. Ja no tämä tulee noin 15 minuutin kuluttua. Terveiset Heinolaan tutuille. Oliko tässä, että keneltä? Okei, selvä, hyvä. Kiitos. Hei hei. Samoin, hei hei. Kahviporkkana. Oho. Kokeillaan kaatopaikan sulkemista ihan uudella Lappeenrannan yliopistossa kehitetyllä menetelmällä, mikä tehostaa toimintaa, tuo säästöä ja ympäristöhyötyä. Kuten haastattelussa mainittiinkin, niin kaatopaikalla on nykyään enää vähän käyttöä. DAD ja biisi Sleeping My Day Away. Todella hyvää ja mukavaa lauantai-aamua kaikille kanavan kuuntelijoille. Minä täällä studiossa olen Rauli. Tervehdys. Heippa hei. Marraskuun 9. päivä tänään ja nimipäivää viettää Teuvo. Onnittelut sinulle, Teuvo. Kentiltä seuraava kappale eli Kent ja Music Non-Stop. Tästä asiasta kuulet hetken kuluttua enemmän. Sunrise Avenue kappaleella I Help You Hate Me. Kisulta seuraava taideteos Baden Baden. Three Doors Down, It's Not My Time. Todella hyvää ja erinomaista mainiota perjantaita, ei korjaan lauantai-aamua kaikille kanavan kuuntelijoille. Studiossa Rauli, heippa hei, ja seuraava laulu on
Take on me. Tämän esittää Ahaa. Reviisori Dahlström. Tuolla on jotkut ihan hyviäkin vitsejä. Aikamiehet seuraavaksi toivelaululla Iltatuulen viesti. Ja tämän kappaleen mukana terveiset Heinolaan tutuille. Joo, etsin sen. Kertokaa se hänelle ja Mauno Kuusiston versio. Joo. Öljynkeräystempauksesta on puhuttu tänään. Hyvää yötä sinulle, ystäväni. Olkoon enkelit aina kanssasi. Lämmöllä ja halauksin, Leena. No tämä tulee noin 10 minuutin kuluttua. Kiitos, hei. Niitä tuli vissiin, olisiko ollut kerran tunnissa tai 2 kertaa tunnissa tuli vitsi. Antti Railio laululla Tuulenpesä. Nyt Mauno Kuusisto, kertokaa se hänelle ja viesti. Hyvää yötä sinulle, ystäväni. Olkoon enkelit aina kanssasi. Lämmöllä ja halauksin, Leena. Toimialueen kunnissa touko-kesäkuun vaihteessa. Kierros alkaa nyt lauantaina 16. päivänä toukokuuta Peräseinäjoen jäteasemalta. Me ollaan ne asialla 3. nainen. Nyt Kaija Lustila ja Sini Taivas tämän laulun mukana viesti. Terveisiä Pekalle tanssikaverilta. Toivon, että tavataan pian. On kova ikävä ja asiaakin. Odotan sinua. Joka on siis nyt lauantaina auki 10-2. Öljynimu Paskojen ja hätäisten radiospiikkien liukuhihna tehdas täällä pyörii. J. Karjalainen ja tunnelmallinen laulu Telepatiaa. Nyt Anastasia, One Day in Your Life. Muistutetaan vielä, että kuntalaisille maksuton öljynkeräystempaus on myös... Hei hei. No joo, nyt saa 3 laulua. Aurinkoista viikonloppua kaikille. Hetkinen, nyt kun tästä etsin ensimmäisen. Vain Kotka lentää aurinkoon, Markukselta löytyy. Mikä oli toinen? Hymni rakkaudelle on 2, on Lea Laven tai Sanna Pietiäinen. Sannalta tuo, ja mikä se oli se 3? Ruhtinaan viulu löytyy Eino Gröniltä. Joo, ja nämä tulee noin 8:30. Kestää siis nyt 1,5 tuntia tässä jonoa, mutta tulee kyllä kun ehtii. Hyvä, kiitoksia, kiitos. Hei hei. Vain Kotka lentää aurinkoon, lauloi Markus. Sanna Pietiäinen jatkaa toivekappaleella Hymni rakkaudelle. Sanna Pietiäisen jälkeen Eino Grön ja Ruhtinaan viulu. Esko Rahkonen toivelaululla Hänelle, jota rakastan. Seuraavan spektaakkelin tarjoilee 7 seinähullua veljestä. Tämän nimi on Karmee. Hyvyyskäsityksenne mukaista ja toivomanne kaltaista lauantain aamupäivää kaikille kanavan kuuntelijoille. Minä täällä studiossa olen Rauli Taaranko. Heippa hei jokaiselle. Marraskuun 9. päivä tänään ja nimipäivää juhlii Teuvo. Suuret onnittelut sinulle, Teuvo. Ja onnea kaikille muillekin jotain merkkipäivää tänään viettävillä. Ville, Kalle ja Sanni esittävät seuraavan laulun Lähtisitkö? Halo, nyt kuulet. Ei tämä puhelin toimi. Jos kuulet, niin koita soittaa uudestaan tai toivo tekstiviestillä.
Perus. Keskiyöhön asti. Normityövuoro. Kun pääosa jätteistä menee joko kierrätykseen tai energiana hyödynnettäväksi jätevoimalaan. Mikä? Toit päälle? Joo, toit päälle maansa taivaan Kari Tapiolta. Kyllä. Ja tulee noin 15 minuutin kuluttua. Ai toimitukseen terveisiä. Joo, toimitukseen terveiset. Hyvä, kiitoksia. Moi moi. Kaikkea jätettä ei kuitenkaan voida hyödyntää tai kierrättää, joten kaatopaikkaakin tarvitaan. Sanilta kuulimme kappaleen Hyvä. Nyt Kari Tapio toit päälle maansa taivaan ja tämän toivelaulun myötä toimitukseen terveisiä. Toimitus kiittää. Jäteasemilla järjestettävissä asiakastilaisuuksissa siis otetaan maksutta vastaan ja toimitetaan edelleen hyväntekeväisyyteen ehjiä, puhtaita ja käyttökelpoisia kodin tekstiilejä ja vaatteita Ai Georg Otsilta joku. sekä korjauskelpoisia polkupyöriä, jotka sitten korjataan. Mikä toivelaulu oli? Mikä toivelaulu Georg Otsilta? Moskovan valot. Ja oliko niin, että Timolle, niinkö? Joo. Kuka toivoi Timolle? Ani. No niin, mikä? No sanoppa, mitä haluat kuulla? No täällä on yli 10 000 laulua, että niitähän löytyy. Alla Vahterapuun. Alla Vahterapuun on aikakone esittää. Tämä on 90-lukua. Ja ensimmäinen keräyspäivä on siis nyt lauantaina kello Ei käy. 10:14 Peräseinäjoen jäteasemalla. Ensi viikolla ovat vuorossa Seinäjoki-Nurmon, Kurikan ja Kuortaneen jäteasemat. Lisää tietoa löydät koteihin ja lähinnä teollisuuden ja yritysten tarpeisiin. Kodeista tulee enää hyvin vähän kaatopaikkajätettä ja roskapussit hyödynnetään energiana. Niin, Albatrossi. Albatrossi, Juha Vainio. Joo. Joo, Tämä on Meringin Albatrossi lepäämättä liitä. aivan Nyt niin. mä saan yhden sanoa vielä. Joo, yksi vielä. Joo, odotan vielä. Kun mä oon tunne-ihminen, niin en osaa sanoa nyt. Kuin silloin ennen. Kuin lapsena ennen. Ei, kuin silloin ennen. Kuin silloin ennen löytyy. Se menee vaan ei seikka jonnekin. Ei löydy sitä meiltä tuolla nimellä ainakaan. Joo, no sitten vaikka toinen kappale. Mikäs otas? Nyt ei mä vähän ihan mielen. Mä oon musiikki-ihminen, mutta nyt ei Käykö kanssasi sun Eija Sinikka? Ei, joo, anna mennä siis siinä. No niin, hyvä. Nämä tulee Kiitos. Mikä tulee? noin 20 yli 8. Joo, kiitos sulle. Joo, hei. Kiitos, hei. Georg Otsilta nyt Moskovan valot. Ani toivoo tämän Timolle. Anin toive Timolle, Georg Ots ja Moskovan valot. Nyt Juha Vainiolta Albatrossi. Junnun jälkeen Eija Sinikka laululla Kanssasi sun. Toimii jätehuollon edelläkävijänä Suomessa kaatopaikan innovatiivisen sulkemisrakenteen kokeilussa.
Anne Mattila ja Vielä yksi elämä. Seuraavaksi kanavalla Jonna Tervomaa Rakkauden haudalla. Tavoitteena uudessa menetelmässä sulkea kaatopaikka on toiminnan tehostaminen, kustannustehokkuus ja ympäristöhyödyt. Nyt saa 3, joo. Joo, sano ensimmäinen. Luoksesi sun Hannu Laitiselta otetaan, joo. Sitten toinen. Vene Paddingiltä otetaan tuosta. Ja vielä yksi. Joutsenten muutto Jussi Roposelta otetaan. Ja nämä tulee noin 8:30. Joo, kyllä onnistuu. Eli noin 9 sitten nämä. Selvä, kiitoksia. No niin, kiitos sulle ja mukavaa illan jatkoa. Juu, hei hei. Soittakaa lujempaa Mikko Kilkkiseltä kuulijan toiveena. Tulee noin 10 minuutin kuluttua. Kiitos, kiitos. Hei hei. Aika hiljasta täällä, ei ole ketään missään. Kukaan ei toivo mitään. Kukaan ei toivo mitään. Tai no en mä tiedä, on tää nyt puolivälis. Puolivälis jo. Odota hetki, isän tyttö tuosta, Kari Vepsä ja sitten terveiset. Eli Ulla Riikalle terveiset Timolta Raumalta. Tämä tulee tuosta noin 9:10. Kiitos, hei hei. Jannika B. kappaleella En luovu susta koskaan. Nyt Kari Vepsältä Isän tyttö ja tämän kappaleen myötä Ulla Riikalle terveisiä Timolta Raumalta. Nettisivuilta, josta voit tarkistaa oman kuntasi öljynkeräyspäivän. Muistathan, että Seinäjoki-Nurmon ja Kurikan jäteasemat ovat toukokuussa auki myös arkilauantaisin 10. Kuuntelijoille, minä olen nimeltäni Rauli, heippa hei, ja otan iskelmätoiveita vastaan puhelinnumerosta. Huomatkaa, että puhelinnumero on vaihtunut ja puhelun hintakin on muuttunut, se on nyt 10 euroa ja 1 sentti, mutta sillä yhdellä puhelinsoitolla saa toivoa 3 iskelmälaulua. Tänään on marraskuun 8. päivä ja nimipäivää viettää Aatos. Onnittelut Aatokselle ja kaikille muillekin merkkipäiväsankareille. Ja sitten tekstiviesti toive Reijo Taipale, Satumaa. Viesti kuuluu näin. Paavolle sinne jonnekin Kerimäelle, Reijo Taipaleen Satumaa. En ole unohtanut, Mervi. Moi. Haavemaa. Tauski ja Helena Miller. Ja tämä tulee vähän 8 jälkeen. Vähän 8 jälkeen. 8 jälkeen. Hyvä, kiitos. Hei hei. Halo. Mustanmeren valssi löytyy Risto Nevala. No meiltä löytyy vain Risto Nevalan versio. Käykö se? Joo. Joo, Risto Nevala Mustanmeren valssi tulee noin 8:15. Tässä kestää 1,5 tuntia.
Okei, hyvä. Kiitoksia teille. Hei hei. Kaverit on komeasti palkittu, siinä lauloi Juha Vainio. Nyt Risto Nevala toiveella Mustanmeren valssi. Terve, terve. Nuoruuden ystävä. Tämän nimistä ei löydy, mutta kenen esittämä se on? Mariskalta kuulimme laulun Entiselle. Todella hyvää ja mukavaa, mitä mainiointa perjantai-iltaa sinulle radion kuuntelija. Olet kanavalla, minä täällä studiossa olen Rauli, hei hei, ja otan iskelmätoiveita vastaan puhelinnumerosta. Samai Koskiselta seuraava laulu, hyvää päivää. Ei sitten. Okei, nyt riittää turhanpäiväinen striimaus. Laitetaan poikki tämä juttu tältä erää. Hei hei, tämä oli tiistai-ilta marraskuussa 2019. Mulla työt jatkuu tässä vielä 3 tuntia, mutta tämä riittää nyt tältä erää. Moikki!